Tässä kylässä on aina pelätty. Kun täällä asuu tarpeeksi pitkään, alkaa kuulla tarinoita. Tarinoita, joita ei ikinä kerrota ulkopuolisille. Niiden tarinoiden perässä mekin aikoinaan tulimme tänne. Se on ihan normaalia Toni käselle. Karvat ja äänenmurrus ja mielialan vaihtelut. Sitähän on tulossa aikuinen mies. Mikäli teoriani pitää paikkansa, niin joku kyläläisistä kantaa mukanaan salaisuutta. Ei ihmistä voi sillä lailla siementää niin kuin eläintä. Mulla olisi yksi paikka, jossa me voitais käydä, jos sua huvittaa. Pistä silmät kiinni. Viime yönä on tapahtunut se, mitä me kaikki olemme pelänneet. Isä! Peto on irti. Kyläläiset eivät ole enää vuosiin uskaltaneet kulkea suolla. Mutta me emme ole kyläläisiä.